Hyvää iltaa ja tervetuloa tänne Arto Uusivuori Talkshown pariin. Tänään meillä on vieraana tällä hetkellä Suomen kuunnelluin rap-artisti ja somepersona Shigu. Tervetuloa! Terve! What's good, you fucking like bitch, you can shit her. Shigu, sulta tuli muutama päivä sitten uusi kappale nimeltä En lupaa midi, yes. Ja se on räjähtänyt tuolla internetin suoratoistopalveluissa. Spotifyssa oli 400 000 kuuntelukertaa ja YouTubessa musiikkivideota katsottu noin 200 000 kertaa. Miltä tämmönen suosio nyt oikein tuntuu? Ai, ihan bulli, et jengi dikkaa tätä shittii. Iisimpää hittaa liki, kun on fucking a flyt, niin saastettuu freshimpää drippiä. Kyllä vain. Mitä se sanoo? Niin, sulla on varmasti paljon rahaa ja vaurautta, tai suosio tuo tämmöistä rahaa ja vaurautta. Itse asiassa sulla on aika retee meininki tuossa sun uusimmassa musiikkivideossakin. Mistä voitais katsoa itse asiassa pikku pätkä tässä? Pull up a chilla piha potta splitti. Jos kosket meidän fämmii, en lupa midii. Kaikki mitä popata on pulileffa. Kanna shänki mukana, kun splättää se sun peffa. Siitä kuuluu rahkella, ei oo kliffaa. Savu biffaa, vittu kovat niksaa. En käy missään päivä duunis, kela maksaa duusit. Arki täytyy shotesta ja puudist. En käppää, muijas laidas teidän koodi. Haluu ime shoodi, kuka ei droppaa moodi. Kaada lisää sitä booli, oon tän leffan pääruuli. Tämä on kyllä, ollaan perheen kanssa katsottu muutama kerta ja aina yhtä jotenkin hulvaton. Onnistunut video. Mitä fuckii? Kyllä. Tässä sun uudessa biisissä lauletaan lyriikoin: en käppää, muijas laidas DM-KD, haluu imee shavtyy. Shodi. Kuka ei droppaa moodi, anna lisää booli, on tän leffan pääroolis. Mitä sä haluat kertoa näillä lyriikoilla sun kuuntelijoille? Sheesh! Toi vaan kertoo mun lifeista novades. Saa paljon feissiä ja menulla on paljon savua ja mehuu. Selvä. Jos puhutaan hetki vielä tästä sun uudesta musiikkivideosta, niin tässähän on aika paljon esillä tämmöstä jengiväkivaltaa ja väkivallan lietsontaa. Ja sulla on kuitenkin aika paljon nuoria katsojia, niin miten sä suhtaudut siihen, että nuoret kattoo tämmöstä kamaa? Se on sitä real life shittia, mitä mä elän. Ja sä nyt ihan tosissaan kerrot mulle, että tämmöinen pyssyllä riehuminen kylillä ja erilainen väkivallan lietsonta, niin se on ihan aitoa elämää eikä minkään sortin räppilarppausta tai kulissia. Fuck Arto, sä et tiedä streetist midi. Yksi päivä oltiin Famin kanssa kuntouttavan työntöminen kevätretkellä ja se oli safkana perunavelliä. Siihen kylkeen saattaa 2 lihistä per feissi. No me otettiin sit Shepun kanssa niitä 5. Ja sit yksi toinen huora penikka sit gängistä snitchas meidät sille keittiötärille. No, me shankettiin se äijä ihan paskaaks. Oikeesti, that's the fucking streets, Arto. Fuck you, lie bitch, you fucking bitch. Jos se sanoo jo, niin vittu ei hiffa. Ja se on Shigu meininki. Se on Shigu out of the bag. Joo. Hei, vaihdetaan aihetta. Tässä on ihan häkeilty itsekin. Puhutaas hetki tyylistä. Joo. Sulla on tommonen räppityyli. Ja mitä mä oon käsittänyt, niin hiphop-kulttuuriin kuuluu aika olennaisesti erilaiset kalliit vaatteet ja hieno tyyli. Ja mitä kalliimmat vaatteet sulla on, niin sitä katuuskottavampi sä oot. Eikö vain? Joo. Sen takia mä haluankin kysyä, Shigu, että kuinka kalliita vaatteita sulla on nyt päällä? Joo, voin mä nopea heittää. Kengät 15K, housut 25K. Tätä sä etes haluu tietää, bro. Tää liivi varmaan enemmän kuin sun asuntolaina. Mut sulki jotain drippii tossa sormus. Mitä se on? Tää on kihlasormus. Paljon toi on vörtti? Joku 2000 euroa. Ai tämmössä! Wow. Hei, pistetään nyt teräaseet pois. Entä oot oikeesti bro missään live-telkkarissa? Puhutaan sun henkilökohtaisista asioista. Sun artistinimi on Shigu. Mutta sun oikea nimi on Peetu Jäppinen. Mistä tämä artistinimi Shigu tulee? Joo bro, ei puhuta siitä. Oikeesti alkaa oppaa aivoon nää sun kyssärit. Mä kyllä soitan Shorelle pullupaa, mutta fuckin täältä.
Shigu, et sä nyt voi lähteä vielä mihinkään, meillä on vielä tässä hetki jutustelua aikaa. Ei joo, mikä sun location? Tuu hakemaan ja fokkiin tämän. Itse asiassa mulla on sulle vielä tämmönen loppuun pikku haaste. Otatko sen vastaan? Vena, yes sir! Mä kohta pistän tosta rap, freestyle rap biitin soimaan ja sulla on 30 sekuntia aikaa freestyle räpätä siihen biittiin päälle. Vittu, spitataan tätä shittiä. Tässä tämmönen langaton mikrofoni, otat sen. Yeah, yeah. Ootko valmis? I'm ready, I'm ready. Ja biitti lähtee nyt. Wee wee wee. Kanshi, I'm telling you fam, I'm telling you fam. Kanshi, wee wee wee. Yeah, ha. Woo, Pony, Shikimo, Jamaica Lee, ha. The Shawnee, in my head, Melody. Ja huomenna meillä onkin vieraana uransa päättänyt ampumahiihtäjä Kaisa Itikka. Hyvää illan jatkoa! Shawnee, Shawnee, Shawnee.